Moi, mä oon Maria siivouspalveluksesta ja meillä on tänään vähän erilainen päivä. Tervetuloa mun työpäivään. Meillä on sikäli erilainen työpäivä, että tehdään tämmöistä kuolinpesän tyhjennystä, mutta ympäristö on nyt vähän erilainen. Meillä on tämmöisessä maatila paikalla ja meillä on nyt tässä tämmönen halli ja sitten siellä näkyy jossakin tuolla perällä semmonen pieni mökki. Tuossa lavan takana näkyy. Ja ollaan nyt näitä tyhjennelty täältä 2 päivää. Eilen aloitettiin ja ehkä saadaan tänään valmiiksi. Täällä on muun muassa vähän kierrätetty, tuossa näkyy takana niin tommosia metallihässäköitä. Siellä on pyörää ja löytyy nähtävästi lastenvaunua, tynnyreitä sun muuta ja ne vie sitten tuonne romumetalliin. Laitetaan vähän tää sisältä. Tässä nyt ollaan puhistettu tämä sisähalli. Ollaan puhistettu. Mutta laitetaan tästä sitten kuvia ennen ja jälkeen. Mutta saatiin aika hieno. Aika siistiksi siitä mitä se oli. Ja mulla on tossa tosiaan semmoinen 4 kaveria, joiden kanssa mä oon nyt tehnyt jo useampaan otteeseen yhteistyötä. Niin he on ollut täällä kaverina tyhjentämässä näitä tiloja. Ilman niitä niin ei taas kukaan meikäläisellä eikä työntekijällä Maritan kanssa onnistunut. Et noi kaverit on kyllä ollut tosi reippaita ja tehokkaita tyhjentelee näitä paikkoja. Mutta tämmöistä kuuluu mun työpäivän arkeen tällä hetkellä. Ja nyt on tosiaan vähän tämmönen erikoisempi keissi tekkeillä ja sain onneksi ottaa vastaan ja me lähdetään nyt jäätelösyönnin jälkeen niin jatkaa tuonne vähän hommia lisää. Niin ei se mitään. Hyvää työpäivän loppua itse kullekin ja ollaanpa taas linjoilla.